Niin, sinä sitä meinasit. Mä en tiedä, mitä se on. Kaaneks vaan vettä. Ei vittu, on jäänyt vettä. Se kussaa kaiken minun päälle. Se pitää joku toinen päivä tehdä sitä video. No mitä, ei, kyllähän se niitten voi. Ai, joo. No Kun mitä mä väliä sillä? No se pitää pikkusen aikaa väjätellä sitä sillä, että se Tyylin pintakaan. sillä, että tuo vähän korkeammat kierrokset. Onko kamera kuvaksi? Oo. Niin, eikö tuo, se menee pakoon, kun saari lukit tuonne välillä alaseen tuo vitu. Niin joo. Se eikö tuo vähän mihinkään, kun se repettelee. Siinähän ei mennyt hyvin, saatana. Se on jo toinen vaieri, saatana. Kuka osaa ajaa tuolla silleen, että se ei vittu lähde tuo nippa tulla irti? Vittu ois pitänyt ennen Tinnoa ajaa, niin se ois, minä oisin kerinyt vittu. Vittu ois pitänyt... Ja taas se Jukan koe ajoi välillä. Mitä se nyt tollaan teki? No kun sä revit sen kaasun liian, niin se lähtee irti. Se menee liian pitkä. Nippa on paskaa. Kun sulla on toi vaihdettava nippa, niin miksi et vaan ruuaa sitä uutta nippaa? Tai siis sitä edellistä nippaa takaisin tähän No kiinni. kun se viimeksi ainakin meni silleen, että sitä ei saa survottua tuota vitun paskaa sinne enää takaisin, kun se on lähtenyt Juotattua. En minä tiedä vittu, ei se ainakaan viimeksi onnistu, yritin kuumentaa sitä, niin se miksi.